Keskun niksinurkka. Miten saadaan aikaan kunnon pönttö vanhasta jakkarasta? Ensin poistetaan pehmennyt pinta. Sitten tehdään reikä keskelle, jonka jälkeen pönttö on jo melkein käyttövalmis. Tässä näemme härmäläistä tarmoa. Kun paskahätä iskee, niin saadaan äkkiä valmiiksi jotakin järkevää. Tauko, niin sitten kun tää kohta on oikein, niin sitten täytetään seuraava jakso. Reijän reunusta pitää tehdä siistit, jotta ei tule tikkuja perseeseen. Ei oo kiva olla tikku pyllyssä. Ei ole kiva olla tikku pyllyssä. Näin kuuluu vanha härmäläinen sanonta. Sano uudestaan. Pytyn kanssa tässä muovissa. Tässä valmistamme pytylle kannen, jotta ei haju leviä koko Suomeen. Heikko vatsaisille oma pönttö tuolla kellarikerroksessa ydinjätteen vähentämisen vuoksi. Kannattaa aina olla varovainen touhutessa vasaran kanssa. Helpompahan tämä on siis sahan kanssa, mutta tällä kertaa semmoista ei ole. Nyt tuo. Tässä näemme toimivan kannen. Erittäin ilmatiivis, haju ei liiku mihinkään pöntön alareunasta. Käyttötoiminnassa. Kansi ylös, perse penkkiin ja paskaa pyllystä. Tässä tartuta kahvat ja... Voi kunnolla pinnistää ja ponnistaa.